Terve! Terve! Tässä taas kuvaillaan videoa. Joo, me tehdään totuus vai tehtävä. Tää on kaikki varmaan tietää mikä on totuus vai tehtävä, mutta jos ei tiedä niin selitetään teille. Sä voit selittää. No niin, elikkä me ollaan niinku sillai tehty tää, että me kysellään toisiltamme tehtävä tai totuus. Ja totuus liittyy niinku vähän niinku johonkin lajeihin ja urheilulajeihin ja tällaisiin. Ja tehtävä on sitten vaikka joku mentoshaaste. Meillä on tässä mentoksia. On näitä pari vielä. Tai sitten se voi olla just joku juokse jonnekin pari kertaa. Niin aloitetaan kuvailemaan tästä. Joo. Kivisakset paperi, kumpi aloittaa? Kivisakset paperi. No mitä nyt? Ei. Kivisakset paperi. Kivisakset paperi. No niin. Mä aloitan. Ja aina mä saan päättää kumman se ottaa. Hyvä. Joo. Okei. Nonni, tää oli nyt tässä äkkiä, mä hokaisin päästä. Niin. Että mä sanon, että se ottaa totuuden. Kato paljon tuossa on kuusia. Ei se haittaa. Ne on kyllä muurahaisia. Nämä meidän mentokset menee vaan pilalle. Niin. Ei se haittaa se mentos. Joo. Tää on ollut nän... Niin mä otin sen totuuden. Kuulemma. Niin. Mainostauko. Meillä on tässä S-vaahtokarkkeja. S-vaahtismiksia. Niin. Mut siellä on mentoksia. Täällä on mentoksia, kattokaa nyt. Hienoja tällaisia. Kiitos Vatselille, että on tehnyt noita, ne on tosi hyviä. Niin, nää on ihan sairaan. Noniin. Oi. Noniin. Niin. Sitten se ottaa nyt totuuden. Joo. Ja se totuus on, kuinka monta kertaa oot rypässyt moottoripyörällä? Aha, kaikkiko pitäis laskea? Ne on niinku tällä viikolla. Tällä viikolla? No, kerran. Okay. Luotetaan siihen. Ei kun siis 0 kertaa muuten. En mä oo tällä viikolla ollut kuin kerran ajamassa, enkä mä silloin rypäs. Okay. No, lukitset vastauksesi. Joo. Noniin, nyt on Mikon vuoro kysyä. Saatat totuuden. Noniin. Mä en tiedä miksi mä oon syömässä näitä karkkeja kyllä, mutta... Kuinka monesti olet ollut rakastuneena tai kuinka monesti olet ollut rakastuneena ja keneen? En kertaakaan. Onko sulla ollut rakastunut? Ei. Pakkohan se on sitten kai luottaa sun vastaukseen. Mä lukitsen sen. Joo. Noniin. Noniin, sitten hän ottaa, tai hän ei ole hän, vaan hän on Mikon Linna. Okei. No niin, hän ottaa totuuden. Joo. Rakastatko sun isosiskoa, kuka on syntynyt minuutin aikaisemmin? Joo. Ok, hyvä. No sitten sun vuoro. Saatat totuuden. Joo. Vähän mania. Mones tää kiertos on? Varmaan 3. Ihan sama. No kuitenkin. 4. kierroksesta lopetetaan. Ok. Sampo. Kuinka monesti oot lentänyt tankojen yli sun mönkkärillä? Varmaan 5. Okei. Varmaan, en oo varma. Tää ei oo varmaa tietoa, mutta millä aikavälillä? Vika kierros. No siis ihan
Millä vaan? No tää ei oo sit varmaa tietoa. Haistapas kaampiainen. Ok. No varmaan 5. Ok. No. Mun puhelimeen tuli joku juttu. Hei, mun metsästä. No, nyt se on hyvä sinun kusi ainakin. Hyvä. Mm. No, nyt se Sitten mäkin. Vika kierros. Sä otat tehtävän. Okei, mikä se on? Ja tehtävä on juosta, jossa meidän takana oleva rinne. Ai hyppääks ne tonne noin? Ei, vaan juosta. No, meidän takana oleva rinne. 3 kertaa ylös alas. Kumpi? Toi vai toi? Toi. Aivan. 3 kertaa ylös alas. Joo, 20 sekunnissa. Okei. Lähdetään. No, lähdetään sinne niin.